Mitä tuo äijä on sit täällä mestalla tehny, ellei se on datannut tuota pöytää? Niin. Masinkania, kultaa. Mä vaan nyt kerään ihan törkeästi tavaraa täällä. Täällä on haulikkoa, granaatti. Ai vittu. Tuo herppi. Tuossa on tuota haulikkoa tuolla mun selän takana. Tossa. Joo. Ai perkele, mä kuolen. Oh, se nyt ei oo mikään yllä. Kohta tulee Lapiosta. Handgunia, tuu hakee. Joo. Nyt pitää käyttää tätä granaattia se on. Niin se Henkkokin tulee tässä yhdessä kohtaa. Niin joo. Kato sää sinne, mä katon tänne. Täältä ne tulee. No niin, tulee täältäkin. Oota, että ne tulee tälle puolelle. Vittu, käytän nyt. Sano ku... Lonkero! Onks siellä nyt paljon niitä äijiä? Tossa on toi lonkero. Täälläkin on. Ai! Hyi Henkko! Kuoliks se jo? Joo. Pitää kattoo äkkiä, että jäikö Henkosta mitään. Joo. Ei vittu! Hei tossa sulle... Mä otin... Mene äkkiä! Aina! Jes. Hyvä. Rää! Kertii aika hämmästi. Joo. Hei tossa mä annan sulle saman tien näin. Äkkiä. Noin. Mä otan sniperin. Menkää edeltä. Ei tää alko nyt taas tämmösen kusisen pätkimisen. Oh, nauhoitus poikki ihan se. Nyt on taas päällä. Herra Jumala. Ei, tää on niinku huonoin tilanne, kun toi alko kusee jotain. Oi. Aha. No niin, nyt tää meidän kaveri kuoli. No niin. Tää meni taas hyvin. No nyt ei toi nauhoitus nyt sikäli sitten haittaa. No ei se sinänsä haittaa, kun... Ei, no ei siinä muutenkaan mennyt kuin joku sekunti pois pelistä, mutta hei mä myy vittu. Pynnöi sun panikset. Niin, Treasure. 10 000 tulee niistä taas. Aha. Ei paha. Kyllä. Niin siellä toi Henkan koru kanssa. Niin. Pitu Henkka. Upgrade ja vittu piercingiä nyt tuohon MP-tos. Kapasityö saa ainakin tohon, jos täytyy nyt haulikkoonkin nostaa kapasityö sitten. Joo, mä saan kapasityö. Ai mä pistän nyt muuten nauhoituksen poikki, menee hetki. Body dance yeah. Now. Flum, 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 flum. Noni, nyt pitää auttaa tuota meidän kaveria. Mä snaippaan, niin te meette ja ammun ne kaikki idiotit pois tieltä. Mulla on voittamaton sihti. Vittu. Helvetti, kun sä aina ammut noita, kun mun pitää ampua. No niin, hyvä. Mitä vittua, täällä mun tykönä on joku äijä. Hyvä, mä näen, että sä otit mulle riffillä. Menkää. Hei, täältä kömpii täältä ikkunasta takaa. Lonkero. Karkuun. No lonkero pitää... Perkele! Noniin. Annaks sä niitä masinkaania? Joo. Mitäs toi tiputti tonne? Vittu riflee, arvasin.
Hei, onks sulla se miina? Oh. Siihen kyllä pit... Mä kyllä ammun siihen ihan varmuuden vuoksi. No niin, mennään tonne alas eka ja... Toi äijä pääsee dataan. Massia. Täällä on sulle haulikko. Mä tuon sen sulla. Vastaa. Ala tulla äkkiä ylös. Mä jätän tohon ton miin. Joo, tule. Nyn. Noniin, onks sä tässä mun vieressä? Joo. Noniin. Täytyy vaan katsoa, että se on toi... Että se on tosiaan toi kusipää, joka menee tohon miinaan. Joo. Mä pudottelen noita muita tässä. Niin. Voi tota moottorisaha äijää ampua päähänkin tässä. Ei vittu lonkero ja nyt toi moottori saa kyrpä sinne. Mä ammun kyllä sitä vielä. Ei vielä. Saiks se sen auki jo? Joo. Noni, ammutaan nyt siihen vielä ammukseen siihen. Ei. No toi... Se kuoli jo toi moottori, nyt lähetään. Ei ku vittu, mä käyn kyllä... Haet reasure. Niin. Se on vielä elossa, se nousee uudestaan siellä. Äkkiä. Vähän tää meni hyvin. Sillä oli meidän sahavia käynnissä. No joo. Kai kun on laatusnaiperi, kai se nyt onnistuu. Mm. Kaikki viholliset saa tavettua sinne toiselle puolelle. Niin. Huhhuh. Kyllä. Vittu me ollaan hyviä. Älä. Voittamaton teho kaksikko. Voitokas. Be careful. Noin näet. Ja nyt kompastuu johonkin puukkoon. Let's hurry. Johonkin oven karmi ja kaatuu, onko se ei vasta itseänsä, kun saatana metallitangon läpi. Niin. Sitä mä vaan vetäs. Josh, goddammit. Josh, goddammit. Tule. Aa, laatikoita. Ei kun niin joo, täältähän pääsee vielä tänne alas. Matanan lokki sä nappasit. Pistoolia. No mennään. Joo. Sun kannattais varmaan asetta vaihtaa, mäkin kyllä vaihdan. Tässä on vähän enemmän bänötsiä. Vitut. Kohta me päästään veneillä. Aa. Ja mehän mennään satamaan. Ja Venäjälle. No niinhän mä en just sanoa. Onks sulla kuulossa vika? Mhm. Tänne oikeelle. Tääkin on vaan sitten, että vittu juosta. Mm. Kun niitä tulee joku 100 henkkaa tuolla. Onks siellä punana? Ei kun granaatti. Niin. Kevin, goddammit. Vitun lokki, sä kas viet kaikki. Hei, oota. Aaaaah! Noin. Vittu ei kerran noita pahvilaatikoita keräillä. Irvinki. Miksä toi akka voi ampua sitä sniperilla? Terve nauru tällä äijällä. Joo. Sähän saat muuten kohta uuden haulikon taas. Niin saa. Jee. Ihan seuraavassa jutussa. Ihan kohta. Käydään lokkeilleen nopea. Äsken puhe, että on juosta. Lokkeillaan noitosta. Mä oon niin lokki, että mä en voi jättää sitä. Mä käytän granaatit. Täällä on rifleä, mä oon kerännyt sulle.
Onks täällä jotain? Vittu siellä mitään on nyt mennyt. Onhan vittu aselaatikko. Onko? Oh. Mitä se eikä on? Vittu täällä 3 tonnia rahaa. Niin, missä se aselaatikko? Se oli siis se aselaatikko, semmonen saman näköinen. Ai joo. Alas tullaan jo. Joo joo, mä juoksen täällä ne. Ovi auki, helvetti. Aukeen, saatana. Ei vittu, tossa on toi miinäky. Ovi auki. Ui saa. Hey fucking guard dogs. Äähä toi koira tappoi itsensä tohon miinaan. No niin, tuo tästä tämän kaverin kuolee ohi. Oi saatana. No miksi mä pääsen tähän veneellä? Oi vittu.